tulostelin tuossa tuollaiset laput ja lukee jo kaapelissakin, että kyllä tää nyt varmaan sitten tiedetään, mikä se on. Poistetaan nyt tää mun aikoinani tekemät törkeet tekstit täältä, eikä olisi ehkä sitä kattella. Isopropanoli ei toiminut, toimii kuin Tenu. En tiedä, että onkin. No kyllä se sieltä onneksi lähti. Ei kun leikellään siitä vaan noi pois. Tämä on sellainen, kun tämä on tämmöistä läpinäkyvää mattaa, niin tämä ei hirveemmin tuota näy tuolta, että tämä on irtolappuja nämä. Laitoin tuohon nimenomaan tuon LPT1, kun olen tuossa aikaisemminkin lukenut, että tietää, että tämä ei tosissaan toimi missään muissa porteissa. Että on se helpompi on kamelin päästä neulan silmään, kun saada puukko tuohon osumaan tuohon väliin. Ja yleensä tästä näin näitä sitten yrittänyt asetella johonkin jotenkin mukaan suoraan. Ja et yleensä koskaan onnistu kertaista, mutta siinä se lukee nyt toi. Seuraava kamelikoe. Sinne se puukko ei meinaa millään osua tuo. Sehän tietysti silmästä kiinni, kun ei sitä ole. Riittävän hyvää silmää meillä. Usein yhtään samalla korkeudella. Vinoon ainakin tuli nyt, että täytyy vähän oikaista. Ei meinaa millään sitä onnistuu. Sitten kun se on tämän ominaisuutena tämän kalvon, että jos tämä tulostus rupeaa kärsimään siitä kyllä, kun jos sen on painanut kunnolla tuohon kiinni ja sitten yrittää ottaa sen vielä kertaalleen auki ja sen jälkeen sitten niin saada siihen paikalle, niin sitä tahtoo lähteä tuo väri. Se ei tässä kalvossa niin tiukassa ole. Ei se ole tähän oikein imeytynyt sanan varsinaisessa merkityksessä. Olkoon ne siinä. Yksi homma, mikä tässä on pakko tehdä, niin on vetää vahalangalla tuota johtoja vähän nippuun. Ei kehtaa katella. Mutahan mä en oinkin huolimattomasti tuon aikoinani laittanut. Vetään siihen nyt tommonen jonkinlainen vähän reilumpi umpisolmu alkuun. Niin ei se siitä yleensä irti lähde. Kymmenen kertaa kauniimpi, kun se on tuosta halangan pääviä, voisi tuosta yrittää vähän laittaa. Kun se on kiinni siinä kunnolla nipussa, niin näin se on mun mielestä. Joku voi toinen voi olla eri mieltä. Käynnistetään vanha kunnon Windows 98 ja katsotaan, että lähteekö tää mun... Mikähän malli tää nyt näistä sitten oli? Onko tää vai tää? Kokeillaan.
Kyllä tää näköjään joo, kyllä tää toimii. Spinulainen tää toimii tässä. Tää toimii tässä 98, mutta tää ei toimi tuolla XP:ssä. Tää pitäis muka toimia XP:ssä, minä en ymmärrä mikähän siellä porteissa nyt sitten on se ongelma. Todella harmi, koska tällä olis paljon käyttökelpoisempi juttu, ettei tarvitsisi 98-koletta pitää tässä. Täytyy ajaa toi toinen ohjelma tähän, jossa on joku ajattaminen evaluaation. Nyt siellä asentui Vellemannin oma softa, niin sanottu. Vellemannin sivulta vielä löytyy, mitäs tää nyt toimii sitten. Upaisaa on, silloin kun mä tein tähän tämän kaapelin joskus 90-luvun puolen välin korvilla, niin mulla oli, ei ollut GPIP-väylisiä laitteita ja mulla oli muutama GPIP-kaapeli. Se otin silloin GPIP-liittymät irti ja tein tämän kaapelin. Kaapelin tota sitten ja sitten myöhemmin katuon päälle tulin, että olisi ollut voinut jotain halvempaa kaapelia käyttää silloin valmiina, mutta ei se mitään. Se on varmaan tämä nelimetrinen vai kaapeli ja tosiaan tässä on kaikki navat kytkettynä. Ja mulla oli jotain problematiikkaa, että kun mä koitin tavallisia rinnakkaisväylä kaapeleita, joissa periaatteessa piti olla kaikki kytkettynä, niin oikein pelittely. Ja tällä omatekoisella hyvin suojatulla kaapelilla se kyllä toimi sitten. Mulla on muuten näissä molemmissa 98-koneissa täällä HP:n tämmönen GPIP-kortti. En jaksa muistaa sitä 8-alkusta koko numerosarjaa 325 tai jotain sinne päin se taisi olla. Niin, kummassakin koneessa on tämä ja pannaan nyt toi toinen kone sitten tähän näin tän tilalle. Juu, tässä puolestaan, mikä mulla on ollut tosi kauan, niin täällä on Zeltekin e-Brommerin liitäntäkortti tossa ja tuossa on tuo GPIP-kortti. Tässä onkin isäväyliäkin, täällä on useitakin tuolla tuosta reiästä katterin. Sellaisia kunnon isäväyläkoneita tarvittaisiin tässä jatkossakin. Tulee vielä uusia projekteja näille vanhoille koneille. Atapisa on failu. Susi 8. Täällä on NT-tä, kato, susikasi siellä on. Microsoft, will it work? Kysymysmerkki 98. Tuli aikanaan näitä laitettua. Tää on kyllä ihan, tää on ihan varmaan toimiva versio. Ai täällä on vanha F-Securen virustorjuntakin vielä. Varmaan ei tule löytämään mitään, kun jo verkko on kiinni. Viruskuvaustietokannat ovat 1126 päivää vanhoja, no selvä. Antaa muistuttaa myöhemmin vaan päivityksessä. Mitäs tää sanoo, kun tästä pannaan päälle? Kyllä siellä alkoi heti tapahtua. No tänne vähän piikkiä tänne. No kyllä täältä löytyy. Tällähän voisi RF-spektriä lähteä nyt katsomaan tällä. Tuikataan antennia kiinni ja katsotaan, että tuleeko täältä mitään ulos. Ja kyllähän siellä signaalia tuntuu olevan. Oikeita ihmisiä kiinnostavampi varmasti on sitten tää keskiaallot, niin otetaan tuohon nyt sitten 1,6 MHz, niin
Mitäs täällä nyt sitten on? Ollaan pitkä aaltoalueella tuolla jo. Tää iso huippu on tuolla sitten 864, mitä tää nyt on sitten.